on vuorossa meidän toinen Q&A! Jee! Teitä on tullut tosiaan ihan älyttömästi lisää. Joo. Niin me ajateltiin, että vastaillaan vähän teidän kysymyksiin. Me ollaan oikeesti oltu ihan, että No niin. Ja näitä kysymyksiä tuli ihan älyttömästi, että pahoitellaan, jos ei voida kaikkiin vastata. Mutta eiköhän aloittaa. Aloitetaan ihan tällaisella perusesittelyllä, koska teitä on tosiaan tullut paljon lisää. Ja niin, monet kyseli esimerkiksi meidän ikää ja missä me asutaan ja tällaista. Ja kuinka pitkiä me ollaan. Niin. Niin, aloitetaan. 17-vuotias olen. 22. Olen vanhus. Ja minä täytän siis tänä vuonna 18 ja Susanna 23. Mummo! Ja meillä on tällainen 5 vuoden ikäero, mutta se ei haittaa. Ja me asutaan molemmat Rovaniemellä. Kyllä. Ja se syy, miksi mä ramppaan Helsingissä välillä, on se, että mä oon kotoisin Helsingistä. Muutin tänne vasta 1,5 vuotta sitten. Minä olen 162,1 senttiä pitkä. Ja mä en muista tarkalleen, mutta jotain 169 senttiä. Mä oon horoskooppimerkiltäni 2. Emi oidas. Me yritettiin ottaa kysymyksiä, joita tuli paljon, ja sitten vähän randomisti kaikkea. Aloitetaan tosiaan. Ensimmäiseksi mä en tiedä, miksi te haluatte tietää, mutta seurustellaanko me? No siis ei me toistemme kanssa seurustella. Mutta joo, kyllä minä seurustelen. Minä en. Minkälaiset supervoimat ottaisitte? Mä haluaisin lentää tai hengittää vedellä. Mä haluaisin siis teleportata, koska mä tykkään matkustelusta, niin sit mä pääsin vaan eri paikkoihin. Helpoin ja vaikein viittoma. Mun mielestä helpoin on joku auto, koska se on niin looginen. Ja musta varmaan hyvä on helpoin, koska hyvä. Niin. Se on vaan niin helppoa. Ja vaikein, no mulle ihan oikeesti numerot vaan on ihan sikavaikeita, koska mä oon aina silleen, miten päin mun käsi on? Mä en tiedä. Mä vaan, vaikka ne sinällä on vaikeet, mä aina sekoonnis. Mun mielestä vaikein viittoma on evankelis-luterilainen. Tai evankelis-luterilaisuus, kun se on... Kato, mä en osaa vieläkään. En Se on niinku EVL. Mut sit kun se pitäisi tehdä nopeasti, niin sit L:stä tulee tällainen. Ja sit on vaan silleen what? Tuutteko Tubekoniin? Kyllä. Kyllä. Ja mie lupaan olla pois sairaalasta. Ei, joo, tullaan. Joo, kyllä. Mitä ilman kuolisitte? Ilma! Bird! Mitä kaikkea viittomakielen ohjaajakoulutukseen kuuluu, että mitä aineita kautta asioita opiskelette? Meillä on tosi laaja tää, että mitä kaikkea me opiskellaan. Me tosiaan opiskellaan nyt tietenkin sitä viittomakieltä. Sitten erityislapsista kaikkea, tai Ei pelkästään lapsista, vaan niin siis niinku mikä se on erityishoito? No vähän kaikesta. Erityistä tukea tarvitsevista Kyllä, ihmisistä. juuri. Tätä sanaa haen, en vain osaa puhua. Ja lakijuttuja ja Kyllä. Ja sitten paljon kaikkea. Meillä on ollut kaiken maailman, että mitä kaikki eri juttuja me voidaan ohjata, niin käsityöohjausta, liikunnanohjausta, Musiikinohjausta, niin, ilmaisutaideohjausta. Joo, sitten kaiken maailman eri kommunikaatioita. Ei tää ole pelkkää viittomakieltä, vaan me opetellaan myös tukiviittomia, viitottua puhetta. Kuurosokeen ohjausta. Joo. Sitten meillä tulee kaikki eri, esimerkiksi huulioluku tulee tossa. Ja vinkkipuhe ja... Huulioluku, niin me voitais ehkä ottaa se Whisper Challenge uudestaan sen jälkeen. Niin vois! Jollakaan me yhtään kehitetty sen, me oltiin nimittäin tosi huonoja siinä. Minä olin todella huono siinä. Pakko myöntää, mutta niin olit! Miten kuvailisitte opintojenne hyviä ja huonoja puolia? Kuinka paljon joudutte tekemään itsenäistä opiskelua? No, esimerkiksi läksyjä meillä ei ole tyyliin koskaan. Se on niinku tosi harvinaista, että me saadaan jotain läksyä. Ja sekin on yleensä joku tosi helppo. Niin tyyliin menee nettiin ja etsii Jean Piagetista jotakin tietoa. Niin. Tai vaikka ne taktiilisormiakkoset etin netistä ja tutustu niihin. Sitten meillä on jotain verkkokursseja, mitä me käydään. Ja mikä mulla tuli yksi vielä mieleen. Sitten meillä on ollut kans oppimistehtäviä. Eli esseitä kirjoitettu. Mutta niitäkin on ollut tosi vähän. Niinpä. Hyviä ja huonoja puolia. Hyviä puolia, meillä on tosi kiva luokka. Niin on. Meillä on hyvä luokkahenki. Niin on. Ja pääsee opettelemaan viittomakieltä. Koska viittomakieli on hauskaa. Kyllä. Ja huonoja puolia on varmaan sitten, että välillä on tosi pitkäveteisiä ja tylsiä päiviä, jos on vaan niinku jotain tylsää, niinku webinaarijuttuja. Niin. Esimerkiksi koko Niin. päivä. Niin sitten on
ensimmäisellä tunnilla tuntuu jo, että mä kuolen! Ja vikalla tunnilla on jo semmoinen olo, että mä oon jo kuollut! Juuri niin. Mitkä puhelimet teillä on? Tätä kysyttiin paljon. Mulla on Samsung Galaxy S5 Mini. Ja mulla on iPhone 4S, mutta se on hajoamispisteessä sisäisesti, niin minä olen kohta investoimassa uuden ja ostan varmaan 6S, jos rahe riittää. Miten tutustuitte? No, me ollaan samalla luokalla. Ja siellä me sitten törmättiin ja tutustuttiin. Näin. Yksinkertaista. Kyllä. Ja kohta tulee kysymyksiä, että teillä on 5 vuoden ikäero, miten te voitte olla samalla luokalla? Amis. Kyllä joo, meillä on hauska. Meidän luokalla tosiaan, mie olen koko koulun nuorin oppilas. Mulla on siis tällä hetkellä ikänsä 17 ja meidän luokan vanhin oppilas on 53-vuotias. Niin, tää ikäero on sellainen ihan pikkunen. Paras yhteinen muisto vuodelta 2015. Siis Niitä on paljon! Niin on. Meillä oli hauska vuosi. Kyllä. No paras muisto, me aloitettiin tää kanava. Se oli ihan sika hyvä idea. Ja se on kyllä. Ja sitten oikeastaan kaikki jutut, mitä me ollaan tehty sen jälkeen tälleen, niin on ollut ihan hirveän hauskoja muistoja. Neipä. Yksi on niinku lähinnä se YouTube-työpaja, mitä Head Speaks piti. Se oli ihan sika kiva. Niin oli. Ja sitten tykkäsin, kun me käytiin kesäteatterin näissä ensi-iltapileissä, niin sitten kun me vaan koko ilta istuttiin siellä ravintolassa, syötiin ranskiksi ja juotiin limsaa, kun me saatiin ateriakuponkia. Tai niitä kuponkiakin. Näin. Ja sitten kaikki kerrat, kun me ollaan riehuttu pilkkeissä. Kyllä. Oi niitä aikoja. Ja kaikki shoppailukerrat, kun meillä on mennyt hirveästi rahaa hyväriselle. Kyllä. Sitten meidän kanavasta tuli kysymyksiä, että mikä innosti teitä aloittamaan tubettamisen, mistä teidän kanavan nimi tuli. No siis, mähän on itse tehnyt videoita yli 3 vuotta. Ja mulla tässä on ollut kiinnostusta, mutta ei ole niinku ollut tavallaan sille aikaa ja motivaattoria, että olisi saanut itseä perseestä kiinni. Niin, sitten meillä tosiaan, mä oon siis halunnut kokeilla tehdä suomenkielisiä videoita, kun munhan aikaisempi kanava on englanninkielinen. Niin sitten... Niin ja sittenhän Susanna kysyi multa, että haluaisinko mä tehdä sen kanssa Whisper Challengen ensiksi englanninkielellä. Niin. Ja sitten mä olisin, että no kun mun englanninkieli on vähän niinku... Niin ja sitten me ruvettiin miettiä, että entä jos me tehtäis kanavaa yhdessä? Niin, ja siitä se sitten vähän niinku lähti. Siitä se lähti. Ja nimi Hallasain tulee siitä, että no me haluttiin se sign siihen. Ja siis mulla on edelleen jossain koneen muistiossa niitä meidän ihan ensimmäisiä kanavanimiehdotuksia, jotka ei koskaan tule näkee päivänvaloa. Niin oli vaikka mitä. Niin oli. Ja siis me haluttiin se sign siihen, koska sehän tarkoittaa englanniksi viittomaa. Ja sitten... Me haluttiin siihen jotakin niinku pohjoista. Niin. Mä kysyin Twitterissä, että mikä olisi joku söpö suomenkielinen sana. Sitten mun yksi kaveri sanoi, että halla. Ja sitten siinä oli se huure, oli se toinen. Sitten mä otin että Hallasain. Sitten kun me asutaan pohjoisessa, niin Hallasain siitä tuli. Ja täällä on nytkin 30 astetta pakkasta, eli kyllä on. Ja sille, joka kysyy, että miten mä selviin täällä pakkaslukemissa. En mä selviikään. Ja mä selviin! Se on hauska, kun me ollaan niinku kesä ja talvi, koska minä rakastan pakkasta. Mä rakastan kesää. Sitten meillä tuli tällainen. Mä ollaan, mikä vitun ongelma sulla on huutaa ja esittää. Mutta niin, siinä oli kaikki kysymykset. Kiitti kaikille, jotka laittoi meille kysymyksiä. Me nähdään ensi videossa! Squeeze, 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 squeeze. Sitten. Okei. Oliko vaan random ihana? Sitten tehdään semmonen normaali. Oota, mun pitää asetella näin. Normaali. It's me! Mario! Bye bye! Mä en pysty liikkua. Se tuli. Koko vartalo kääntyy. Miten sä voit näyttää? Niin, siis mulla tulee vaan mieleen Mr. Lennart. Ne putos. Aika sad. Koska mä pudotin. Ota. Oh my god, tää on liimaa. Liimataan nyt sinulle. Näytät hyvältä viikset päässä. Et näytä. Pitikö sä siirtää sitä Demi-lehteä? Mua häiritsee, kun Hän Jennifer Lawrence vaan tuijottaa. Joo, kun meillä on nykyään siis tällaisia kuuluisuuksia täällä kämpillä. Muun muassa Troy.
Huppu. Aivan. Yhtä aikaa semmonen, Hukutaan. tehdään semmonen truekäänistä. Tiedätkö semmonen? Tästä tulee niin random video. Aika. Oi ei. Elikkä meillä on tänään meidän toka Q&A-video. Jee! Q&A! Mä en osaa vieläkään tästä kuuta. Mitä tehdään? Oota, mulla ei kato pois. Nimenomaan näkkileivät, mitä? Me ollaan vähän jotenkin lagisia tälleen johonkin. Vähän vaan. Rovaniemellä asumme. Se piti se kysymys. Ei mut jos tää on se perus infopaketti. Niin. Et leikkaat ne vaan silleen. 17. 22 sit sä oot sille Rovaniemellä asun. Totta. Niin. Aloita vaan. Mä en pysty tähän! Noniin. Mä oon horosko...